Juuso Mäenpää on ja 21-vuotias hyökkääjä ja on tuolta Helsingistä päin. Ekoja kertoja, kun on ulkojäällä käynyt tuolla Puistolan peruskoulun ulkojäällä siinä. Oman koulun pihalla oli ulkojäällä niin sieltä, niin varmaan ne on lähtenyt. Voisin veikata, että varmaan joku 2-3-vuotias, että silloin on varmaan aikaan kerran luistimet laitettu jalkaan. Kyllä mä ainakin itse muistelen, että on niinku aina ollut jääkiekko sen jälkeen niinku mukana ja paljon tullut seurattu sit sen jälkeen. Sitten paljon kävi ulkojäällä ja sitten sitä kautta se on kyllä aina ollut mukana. Onko siellä perheessä tai suvussa ollut muita niin kuin urheilijataustaisia tai huippu-urheilijoita sun lisäksi? No en tiedä huippu-urheilijat, mutta kyllä kaikki on harrastanut jotakin. Et siskokin harrasti taitoluistelua ja iskä on pannut myös jääkiekkoa ja jalkapalloa. Niin kyllä se sitä kautta urheilu on ollut aina lähellä. Jalkapalloa tuli silloin joukkoissa, mutta sitten pelattiin myös kavereiden kanssa paljon pallopelejä, tennistä ja semmoista. Onko sulla ollut jääkiekkoilijana semmoisia selkeitä esikuvia, idoleita tai muita? No niitä aina ollut tietty. Kaikilla on varmasti meillä ollut selänne ja tämmöiset, mutta aina ehkä itse on pienempi, niin kaikista semmoisista pienemmistä pelaamista tykännyt myös katsoa, että ne pystyy pärjätä siellä, niin ehkä miksen mä vois. Tuolla just nyt pelaa Stanley Cupissa Barkovin vaikka, niin kyllähän sitä katsoo ylöspäin ja yrittää katsoa, miten se pelaa. Kyllä niitä aina kattelee. Milloin lähdit joukkueharjoituksiin ensimmäistä kertaa, muistatko sen? Taisi olla siinä sitten 4-5 vanhana varmaan alettiin sitten. No varmaan ne on vaan vanhemmat huomannut, että nyt tykkäs niin paljon, pelasi koko ajan kotona ja kävi ulkojäällä, niin sitten ehkä se piti viedä joukkoharjoituksia sitten siitä. Ennen kuin sä tulit Kalpaan, niin läpimurto oikeastaan tuolla U20 SM-sarjassa Jokerien paidassa 49 pistettä 52 matsiin, mutta mitkä syyt sai oikeastaan sun valitsemaan Kalpan? No siinä vaiheessa se tuntui, että tämä on paras vaihtoehto itselle, että täällä on kumminkin sitten just alkoi tuntua, että ehkä se ajunnus pitää päästä eteenpäin, niin sitten täällä oli hyvä se Iisalmi, pääsi sinne pelaamaan ja sitten tässä oli kumminkin tämä pääsi liigaan mukaan jo reenailemaan silloin, niin se oli hyvä juttu. Niin, se ensimmäinen kausi täällä Kalpa-organisaatiossa pelasit 3 sarjaa, U20 ja sitten Mestistä IPK:ssa ja myöskin liigaa. Liiga debyytti 2. lokakuuta 2020, jos ei mene ihan väärin. Miten muistat oman liiga debyyttimatsisi? Kyllä mä sen aika hyvin muistan, että se oli täällä taisi olla kotipeli Jukureita vastaan, että ihan hyvin se taisi mennä, mutta se oli hyvä startti. Kyllä siinä oli se, just, että aika paljon vahvempia kavereita ja nopeampia kavereita siellä oli vastassa. Että kyllä mä sen heti huomasin, että ei ehkä ihan samalla tavalla vielä silloin niin kuin päässyt karkuun niitä muita, niin että kyllä se huomasi. Miten iso muutos oli tulla oikeastaan sitten tuolta kotipaikkakunnalta pääkaupunkiseudulta sitten vähän erilaiseen ympäristöön tänne Savoon? Kyllä siinä oli sillä tavalla aika paljon, että eka kertaa muutti pois kotoutakin ja yksin asumaan, niin paljon kaikki piti itse tehdä. Että se oli sillä tavalla aika erilaista. Ehkä se eka vuosi meni vähän siinä opetellessakin, että miten sitä nyt toimiikaan. Mutta oli kyllä hieno kaupunki ja kaikki otti heti hyvin vastaan ja auttoi, niin oli sillä helppo. Ja totta kai just se eka vuosi, kun vähän hyppi joka sarjassa ja eri jengissä oli vähän semmoinen haastavampi. Mutta hyvin se meni, että joka jengissä oli hyvin jätkiä ja auttoi heti kun pyysi. Oli mukava. Mä muistan, oli Jokinen ja Kilpeläinen silloin, kun tuli ekoihin treeneihin, että tuli heti morottaa ja otti siihen hyvin, että nyt aletaan reenailla, että ei tässä sen kummempaa. Debyyttikaudella liigassa niin pistetili ei vielä oikeastaan karttunut, mutta sitten seuraava kausi sujui tosi vahvasti, ainakin myöskin pisteiden valossa. Teit uran ensimmäisen maalin liigassa vajaa vuoston liigadebyytin jälkeen, taisi olla KK:ta vastaan syksyllä 2021, niin ensimmäisen varmaan muistaa. Muistaa, mutta en kyllä silloin tainnut itse tajuta, että se tein itse maali, että se oli vähän semmoinen pomppukiekko ja taisi jalan kautta mennä, mutta joku tuli sanoa, että nyt se meni maaliin ja se oli sun ensimmäinen, niin otetaan se vasta. Kausi päättyi lopulta sitten kuitenkin aika isoa pettymykseen joukkueella, kun playoff-paikka jäi sitten lopulta haaveeksi, mutta se palasit hyvän kauden, 5 maalia, 16 syöttöpistettä runkosarjassa, niin ehkä muuten minkälainen toi kausi elettynä sun kautta oli silloin? No olihan se hieno kausi, just ensimmäinen liigakausi oikeastaan itsellä, mutta just jättihän se nälkä sitten tuohon viime kauteen hyvin, että se oli ihan, kyllä mä olin ihan tyytyväinen omaan peliin, mutta sitten taas just, että tiedettiin, että meidän pitää parantaa. Sitten nyt viimeisimmäksi päättynyt kausi, niin meno oikeastaan vielä vaan kiristyi. 14+20 runkosarjaan playereissa myöskin pääsit pisteiden makuun sitten tuossa Pelicans-sarjassa, niin ootko itse miettinyt, että missä asioissa olet ehkä pelaajana kehittynyt eniten nyt tänä Kalpassa oloaikana? Kyllä mä uskon, että mä oon saanut ainakin voimaa ja sitten vielä saanut sitä semmoista luistelun nopeutta lisää, että sitä kautta on päässyt karkuun noita isompia pakkeja tuolla ja sitten
ihan vaan semmoinen, että itseluottamus on kasvanut ja alkanut luottaa siihen omaan juttuun. Miten paljon sun pelaamisessa merkkaa itseluottamus? Kyllä mä voin sanoa, että varmasti kaikki sanoo, että se merkkaa tosi paljon. Että sä luotat, että sä pystyt joka päivä pelaamaan omalla hyvällä tasolla ja siihen omaan peliin. Ja sit se alkaa tulla selkäytymistä eikä mieti just, niin sit sä pelaat parhaita. Sä oot sit myöskin, jos mennään vähän tuonne eri ympyröihin ja maajoukkuepeleihin, niin kulken oikeastaan ton juniorimaajoukkueputken läpi. Minkälainen unelma sulla on ehkä sit toi niin kun leijonapaidan pukeminen päälle? No totta kai se on kaikkien pikkupoikien unelma. Siellä me ollaan aina kaikki niitä MM-kisoja katsottu ihan pienempänä ja isompanakin, niin kyllä se olisi hienoa, kun sinne pääsi joku päivä pelaamaan. Miten sä koet, mitä noi nuorisomaajoukkuet, juniorimaajoukkuet on antanut sulle? Mitä ne on jättänyt oikeastaan tähän sun pelaajajuttuun? Ja kyllä ne oli aina silloin just siellä junioriaikoina, niin ne oli aina ne kovimmat pelit sillä kaudella periaatteessa. Että sit siitä saa aina hyvän boostin sinne sarjaan ja omaan jengiin, niin sit sitä kautta pystyy pelaamaan hyvin siellä omassa sarjassa ja tälleen. Sekin toi sitä lisää sitä itseluottamusta koko ajan ja boostia siihen. Halusi yrittää enemmän. Sä oot nyt viettänyt 3 vuotta täällä Savossa, niin tämän jälkikäteen mietittynä, niin mitenkä hyvänä valintana sä oot ehkä kokenut sen, että sä tulit silloin Jokereista just tänne Kalpaan? No en olisi voinut uskoa, että edes näin hyvin on mennyt. Että se oli hyvä vaihtoehto silloin ja onneksi lähdette. Täällä on ollut mukava olla, kivoja ystäviä saanut ja pelikin kulkenut, niin mikä siinä. Sitten jos vähän silmäillään ja tuota tulevaa kautta, mikä kesän jälkeen odottaa, niin minkälaiset ehkä sun omat tavoitteet on tulevalle kaudelle? No ei hirveästi ole kyllä miettinyt edes vielä, että kyllä yrittää nyt vaan treenata tässä näin ja sitten totta kai me lähdetään joukkojen kanssa parantaa tuota viime vuoden tulosta, että se jäi kumminkin vähän sitten piippuun vielä se, että vähän jäi nälkää vieläkin. Minkälaisena sä näet joukkojen iskukyvyn? Todella hyvän. Sitten jos mennään vähän vielä, katsotaan pidemmälle, en tiedä minkä verran sä oot asiaa miettinyt, mutta mitkä on ehkä ne pitkän tähtäimen unelmat pelaajauralla? No, totta kai se on varmasti kaikilla, että pääsis näkemään vähän maailmaa, että minkälaista vaikka ulkomailla se peli on, mutta sinne on vielä, niin kuin sanoit, pitkä aika, niin otetaan ihan rauhassa. Sitten vähän tämmöisiä enemmän ehkä omia juttuja, minäkin koko ajan ulkopuolelle. Mikä on parasta Kuopiossa? Kyllä musta tuntuu, no jäähallilla aina kiva tulla ja täällä on ne ystävät, mutta kyllä mä tykkään tästä ihan keskustastakin, siellä on kiva pyöriä. Mitä teet vapaa-ajalla, jos vapaa-aikaa jää? No nyt ollaan varsinkin pelattu paljon golfia ja padelia, että sitä tulee tehtyä. Talvellakin käytiin vähän simulaattorista golfia pelaa, että se oli hauska. No onko yleisesti jotain suosikkimusiikkia tai tiettyä biisiä, mitä sä tykkäät kuunnella? No aika kaikenlaista, mutta kyllä se JVG on vieläkin vaan aika. Kokkaatko? En ihan hirveästi, että aina noin pakolliset pastat mä teen, mutta en ihan hirveästi muuta. Sitten jos ei tarvii itse tehdä safkaa, niin mikä on lempiruoka? Kyllä se on varmaan joku pizza tai joku hampurilainen tommonen hyvä mättä. Kenellä on Kalpaan pukukopin huonoimmat läppäät? Kukakohan siellä olisi? Ehkä se menee tuohon Immusen Severille.